Tervetuloa syyskuun hartaushetkeen. Minä olen diakonissa Seija. Minä olen yhteisömuusikko Marko. Ja minä olen Marja Pappi. Olemme täällä Hämeenlinnan kirkossa alttarin äärellä. Tänään meidän hartauden aiheena on kristityn vapaus. Meillä on täällä alttarilla risti. Haluatko Marja kertoa siitä jotain? Risti kertoo siitä, että Jeesus kuoli meidän puolestamme ja nousi ylös ja antoi meille iankaikkisen elämän. Ja sitten meillä on täällä alttarilla 2 kynttilää. Ja ne ovat rukouksen ja Kristuksen kynttilät. Alttarilla löytyy myös raamattu. Täällä takana on iso raamattu. Sen lisäksi meillä on vähän pienempi raamattu, josta on tänään helppo lukea. Jumalan sana kuuluu hartauteen ja niin myös meidän alttarillemme. Sen lisäksi meillä on täällä kukkia, lehtiä, vähän marjoja ja luumuja, jotka haettiin torilta. Kukat kuuluvat alttarille. Ne kuvaavat elämää, mutta kukat kuihtuvat ja se kuvaa myös sitä, että täällä maailmassa on katoavaisuutta, mutta Jeesus pitää meistä kaikista silti huolen. Ja kirkollinen väri on tänään vihreä. Vihreä on arjen väri, mutta se muistuttaa meitä toivosta ja iankaikkisesta elämästä. Lauletaan virsi, tule kanssani Herra Jeesus. Tule kanssani Herra Jeesus, tule siunaa päivän työ. Tule illoin ja aamuin varhain, tule vielä kun joutuu yö. Tule vielä kun joutuu yö. Tule askele askeleelta minun kanssani kulkemaan. Sua ilman en saata olla, pysy luonani ainiaan. Pysy luonani ainiaan. Hiljennytään rukoukseen. Pyhä Jumala, rakas Isämme taivaassa, sinä kutsut meidät vapauteen. Vapauta meidät vääristä säännöistä ja peloista, jotka sitovat meitä. Anna meille voimaa palvella lähimmäisiä. Ota vastaan rukouksemme. Jeesuksen nimessä. Aamen. Luen teille nyt Luukkaan evankeliumin luvusta 14 tämän hartauden evankeliumitekstin. Oli juutalaisten pyhäpäivä, sapatti. Silloin ei saanut tehdä töitä. Jeesus meni erään juutalaisen uskonnollisen johtajan luo aterialle. Sinne tuli mies, joka sairasti vesipöhöä. Jeesus kysyi juutalaisilta uskonnollisilta johtajilta, saako sapattina parantaa sairaita?
He eivät vastanneet mitään. Silloin Jeesus kosketti sairasta miestä ja paransi hänet. Jeesus kysyi uudelleen: jos jonkun miehen poika tai härkä putoaa kaivoon, kyllähän mies heti nostaa poikansa tai härkänsä ylös, vaikka olisi pyhäpäivä. Miten te tekisitte? Mutta he eivät osanneet vastata mitään. Laulamme virren 429 Ylitse kaikkien rajojen. Ylitse kaikkien rajojen, tuska ja murhe on yhteinen. Ihmisten ainoa lohdutus on kaikkiin koittava rakkaus. Joka päivä eteemme avautuvat uudet mahdollisuudet ja tiet. Sinä johdatat meitä maailmaan ja voimaa suot yhä uudestaan. Sinä kannat, sinä viet. Sinä kannat, sinä viet. Ylitse kaikkien rajojen, riemu ja kiitos on yhteinen. Kristuksen anteeksi antamus on iankaikkinen vapaus. Joka päivä eteemme avautuvat uudet mahdollisuudet ja tiet. Sinä johdatat meitä maailmaan ja voimaa suot yhä uudestaan. Sinä kannat, sinä viet. Sinä kannat, sinä viet. Ylitse kaikkien rajojen, sana on vietävä yhteinen. Kristuksen armo ja siunaus on meille elämä pelastus. Joka päivä eteemme avautuvat uudet mahdollisuudet ja tiet. Sinä johdatat meitä maailmaan ja voimaa suot yhä uudestaan. Sinä kannat, sinä viet. Sinä kannat, sinä viet. Marja luki meille evankeliumitekstin. Se kertoi siitä, kun Jeesus meni kylään juutalaisen uskonnollisen johtajan luokse. Oli pyhäpäivä, sapatti. Silloin ei saanut tehdä töitä. Sapatti rajoitti ihmisten elämää. Silloin ei saanut sytyttää tulta. Ei siis tehdä lämmintä ruokaa. Sapatti mainittiin 10 käskyssä. Kun sairastunut mies tuli Jeesuksen luo, Jeesus kysyi uskonnolliselta johtajalta, saako sapattina parantaa. Hän ei saanut vastausta. Jeesus paransi sairastuneen miehen. Jeesus oli aivan varma, että uskonnollinen johtaja olisi auttanut, jos hänen oma lapsensa olisi pudonnut kaivoon. Mekin haluamme auttaa toisiamme hädän hetkellä. Me voimme kysyä läheisiltä, mitä hyvää toivot
minun tekevän. Vapaus ja vastuu, ne on asioita, jotka liittyvät toisiinsa. Lapsi opettelee pienestä pitäen vastuun ottamista. Sitä, että osaa pukea itse vaatteensa, opettelee syömään itse, katsomaan nuorempien sisarusten perään. Ehkä joku teistä on katsonut lampaiden ja lehmien perään, paimentanut niitä. Vastuuta opetellaan pikkuhiljaa. Vastuuseen kasvetaan. Vapaus taas tarkoittaa sitä, että voi tehdä valintoja ja päätöksiä. Voi valita rakkauden tai vihan, uskon tai epäluottamuksen. Usko Jumalaan tuo elämään vapauden valita rakkaus ja luottamus aina ja kaikessa. Myös niissä hetkissä, kun meillä elämässä on vaikeaa. Maan muokkasimme veimme sen multaan siemenen. Työn toivossa me teimme ja Luojaa rukoillen. Soi hiljaisesti tuuli ja laiho kohosi. Näin Herra pyynnöt kuuli ja viljan kasvatti. Hän maahan saateen heitti, soi loistaa auringon. Maan siunaukseen peitti, hän Isä Luoja on. Se siunaus näin siirtyi, pelkomme leipäämme. Ja Herran hyvyys piirtyi jokaiseen päiväämme. Nyt hehkuu kauneutta, myös lakastuva maa. Puut ruskan kirkkautta kantavat loistavaa. Maa täyteydessänsä tuon sadon ajallaan. Se antaa hedelmänsä ja kutsuu korjaamaan. On täynnä lahjojasi, kätesi Jumala. Soi syksy kiitostasi maan kaiken kasvusta. Nyt kiittää sydämemme, kun meitä rakastat. Suot toivon eläksemme ja toivat johdatat. Jeesus opetti opetuslapsille rukouksen, josta hän sanoi, että siinä rukouksessa on kaikki. Rukoillaan mekin nyt yhdessä, Isä meidän rukous.
Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ottakaa vastaan siunaus. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, valistakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kiitos kun olit meidän kanssamme. Heippa! Moi moi! Moikka!